Mun nimi on Aleksi ja mä kerron teille tänään Pokemonin kulttuurihistoriasta. Miten maailmanlaajuiseksi hitiksi kasvanut mobiilipeli liittyy Kiinan ja Japanin kulttuurihistoriaan? Pokemon Go on älypuhelimella pelattava yhteisöllinen peli, jossa pelaajat pyydystävät Pokemoniksi kutsuttuja hahmoja. Pelaajat keräilee näitä olentoja, kasvattaa niistä voimakkaampia möllejä ja pistää ne taistelemaan toisten pelaajien Pokemoneja vastaan. Japanin vanhin uskonto on animistinen shintolaisuus. Sen mukaan maailmaa asuttavat kamit, eli jumaluudet, jotka elävät joissa, puissa, kivissä ja taivaalla. Kameille on tarjottava ruokaa ja suitsukkeita suopean kanssakäymisen takaamiseksi. Kamit, kuten myös Pokemonit, asuvat kaikkialla ympäristössä, ja myös niistä voi houkutella itselleen liittolaisia tarjoamalla niille esimerkiksi ruokaa. Toinen Pokemonien takana vaikuttava perinne on hyönteisten keräily ja niiden kouluttaminen. Kiinassa sirkoilla ja niiden pitämällä äänellä on historiallisesti erityinen paikka jokapäiväisessä elämässä. Tang-dynastian aikana sirkkoja kanniskeltiin koristeellisissa laatikoissa ja eri lajeja arvostettiin niiden tuottaman musiikin takia. Kiinalainen perinne vuorostaan ruokki japanilaista vapaa-ajan kulttuuria, jossa hyönteisiä keräiltiin ja koulutettiin taistelemaan toisiaan vastaan. Se oli luokkarajat ylittävä harrastus, johon osallistuivat byrokraatit, uhkapelurit, oppineet ja lapset. Mitäs? Alkaaks kuulostaa jo tutulta? Pokemonin kehittäjä, japanilainen Satoshi Tajiri, vietti lapsuutensa keräten ja kilpailuttaen ötököitä. Tämä mielessään hän halusi luoda pelin, joka välittäisi kouluttamisen ja taisteluiden jännityksen lisäksi myös hyönteisten keräämisen yhteisöllisen luonteen. Historiallisesta harrastuksesta ja shintolaista kosmologiasta kehittyy näin ilmiö nimeltä Pokemon. Moro hei! Kerros kommenteissa, että mikä on sun lempi Pokemon. Ja ihan for the record, mun on Mewtwo.